Suomen itsenäisyyspäivänä numero 24, eli vuonna 1941, Suomen sotasankarit valloittivat kovassa pakkasessa Povenzan kaupungin. Vihollisjoukot olivat kuitenkin ovelia ja he tekivät jotain, mikä koitui monen suomalaisen sotilaan kohtaloksi. Paavo Korpi oli yksi suomalaisista, joka oli mukana tämän kaupungin valloittamisessa, mutta koki kohtalonsa tässä tapahtumassa. Tällä videolla perehdytään hänen tarinaan. Ennen itse videon menemistä mä pyytäisin sua painamaan tuota yläpeukkua, mikä tuossa videon alapuolella on. Nimittäin se auttaa yhä useampia ihmisiä löytämään nämä videot ja tarinat. Löytämään asiat, jotka eivät ikinä saa unohtua. Kiitos etukäteen ja mennään videon pariin. Maamme sankaripuolustaja ja tuleva marskiritari syntyi 18. marraskuuta vuonna 1919 Pohjois-Pohjanmaassa Sievin kunnassa maanviljelijäperheeseen. Niin kuin monet muutkin suomalaiset maalla asuneet tuolloin, kävi Paavokin ihan kansankoulun. Kansankoulun jälkeen hän osallistui perheensä maatilan hoitoon. Paavon ajasta talvisodan aikana ei ole juurikaan tietoa kuin se, että hän lähti vapaaehtoisena asepalvelukseen. Vuosina 1940-41 hän suoritti armeijan Vaasassa polkupyöräkoulutuskeskus ykkösessä. Hän osoitti tuolloin intin aikaan jo kyvykkyyttä, joten aliupseerikouluun tuli komennus. Hän palasi intistä kotiin siinä mielessä, että olisi jatkanut tätä kotitilansa hoitamista ja mahdollisesti opetellut ihan isännyyden roolia. Valitettavasti Paavo ei tätä maatilan isännän roolia ikinä päässyt harjoittelemaan, sillä jatkosota alkoi ja Paavo lähti isänmaa mielessään kohti vihollista. Paavon tie jatkosodassa ei ollut missään nimessä helppo, kun mietti, että missä paikoissa hän oikein soti. Jatkosodan alku meni Laatokan Karjalan kovimmilla taistelutantereilla. Paavo vietti tosiaan lapsuutensa maalla, ja kuten monesti, niin nyttenkin siellä opitut taidot olivat hänelle hyväksi monella tapaa. Etenkin ampuma-aseiden käytön suhteen hän sai paljon huomiota. Hän nimittäin käsitteli asetta rautaisella ammattimaisuudella, ja hän muutenkin erottui asenkäsittelyssä muista sotilaista. Jatkosotaa ei ollut edes keretty sotimaan kauhean pitkään. Nimittäin 8. lokakuuta 1941 Paavon pataljoonan komentaja esitti häntä ritariksi. Lähes kaikki ritariesityksen vaiheet juontavat täydellisestä asenkäsittelytaidosta. Hänet nimettiin Mannerheim-ristin ritariksi ja tässä pari otetta hänen nimityksestä. Ylipäällikkö on 13. marraskuuta 1941 nimittänyt Vapauden ristin toisen luokan Mannerheim-ristin ritariksi alikersantti Paavo Armas Korven, joka tunkeutui urheasti oman komppaniansa hyökkäystä häirinnen vihollisen keskelle ja valtasi konepistoolia käyttäen nelipiippuisen IT-kiväärin. Alikersantti Korpi tuhosi konepistoolillaan kymmeniä vihollisia ja kolmen toverinsa avustamana joukkueenjohtajan kaaduttua tuhosi konepistoolillaan 20 vihollista ja otti vangiksi 40, raivaten näillä teoillaan tien joukkueen tavoitteeseen. Ja näin Paavosta tuli Mannerheim-ristin ritari numero 34. Nämä hänen nimityksen perustelut koostuivat lähinnä tuollaisista virkkeistä, jossa kehutaan hänen asiankäsittelytaitojaan. Hän oli uniikki ja taitava ampuja, joka niin sanotusti suolasi vihollisia tappavalla tahdilla. Valitettavasti tästä Paavon ritarinimityksestä ei päästy edes kokonaista kuukautta eteenpäin, jolloin tapahtui jotain, mikä muutti monen suomalaisen sotilaan kohtalon. Itsenäisyyspäivänä vuonna 1941 suomalaiset valtasivat Povenzan kaupungin onnistuneesti, mutta vihollisilla oli kikka taskussa. Vihollinen räjäytti Povenzan kaupungin pohjoispuolella olleet Stalinin kanavan sulut. Eli tämä kaupunki sijaitsi siis ihan tämän kanavan juurella. Ensimmäisen sulun viholliset räjäyttivät jo itsenäisyyspäivän illalla, sulut 2-6 seuraavana päivänä ja 8. päivä he räjäyttivät viimeisen sulun.
Tästä johdosta kymmenet miljoonat kuutiometrit vettä pääsivät valloilleen, samalla pakkasen ollen reippaasti yli miinus 30 celsiusastetta. Elikkä eteenpäin ryöpyneen veden joukossa oli myös isoja jäälohkareita. Tämä tulvavesi lähestyi vauhdilla kohti tätä Povenzan kaupunkia. Vesi vyöryi niin suurella voimalla eteenpäin, että se vei mennessään kokonaisia rakennuksia, irtain tavaraa ja jopa panssarivaunun. Jäisen ja tappavan veden varaan jäi suuri joukko suomalaisia, monet siten, että he olivat rakennuksissa nukkumassa, heräten siihen, kun vesi vyöryi rakennuksen sisään ja sen ympärillä. Yksi veden varaan joutuneista sotilaista oli Paavo Korpi. Tässä kohtaa täytyy todeta se, että tämä ei ollut ihan mikään peruspulikointi vedessä. Vesi on tosi vaarallinen elementti etenkin tollasessa muodossa, kun se tulee voimalla, paineella ja massalla. Kovakaan uimari ei välttämättä selviäisi tämmöisestä tilanteesta, mihin monet suomalaiset nyt joutu. Tähän kun lisätään vielä toi äärimmäisen raju pakkanen, niin vitsit oli oikeasti aika vähissä. Valitettavasti maamme sotasankari ei pystynyt taistelemaan valtavaa virtausta vastaan ja hän hukkui. Hänen ruumista ei ikinä löydetty. Paavo menehtyi vain päälle parikymppisenä nuorena poikana, jolla olisi ollut vielä hyvä elämä edessä. Sen sijaan hän taisteli vihollista vastaan ja kaatui. Hänen tiensä jatkosodassa ei kerennyt kestää edes puolta vuotta. Siinä ajassa hän kerkesi tekemään monia urotöitä, joista hänet palkittiin muun muassa Marskin ristillä. Hänet on siunattu kentälle jääneenä Sievin sankarihautausmaahan. Rauha hänen muistolleen. Sellainen oli Paavo Korven tarina. Jos teillä katsojilla on jotain tiettyjä videoideoita mielessä, niin heittäkää ihmeessä kommenttia ja ehdottakaa. Mutta ei mulla muuta tällä kertaa, me nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moro!